No niin, no nyt starttaa ensimmäinen motovlogi. Tehdään näitä, jos porukka tykkää, ja ei tehdä, jos ei porukka tykkää. Mutta niin. Tää nyt ei oo varsinaisesti mikään hirvee. Tässä ei oo mitään nyt ihmeellistä keskusteluaihetta, mutta mä nyt pääsin tässä ekassa jaksossa, niin ajattelin vaan keskustella näistä kanavan perusasioista ja perustiedotusasioista. Ollaan muuten nyt menossa niin tankin kautta ajovarvan tai turvan, vaan mikä se nyt onkaan, niin konttorille A1 opetuslupahakemusta tekemään. No niin, no ainakin ekana nyt kannattaa sanoa tässä, että jättekää tulevaisuuden motovlogeihin niin aiheita tonne kommenteihin, niin mä rupeen sitten niistä keskustelemaan näissä videoissa. Onkin vastaan PV on ollut ainakin semmonen yleinen aihe, mistä varmaan otetaan kantaa täällä, koska siitä ollaan puhuttu meidän kanavalla niin paljon, että kanava perustuu niihin kahteen mopoon pääasiassa. Sitten toinen asia on, että tosiaan minä Ossi, valkokypäräinen herra, niin tekee nyt näitä eka. Ja katsotaan, jos saadaan Aleksi PV:lle sitten mukaan näihin. Että ideana olisi, että oltais saatu niinku molemmat, tehdä semmonen tupla motovlogi, että molemmat olisi siinä puhumassa, ja sitten olisi joku yhteys olisi siinä välillä. Että niitä ei ainakaan hirveästi Suomessa, niin se voisi olla ihan hauska kokeilla. Että miten semmonen toimii. Sitten voitais jossakin vaiheessa järjestää kanavalle jonkin sortin tarra-arvonta, mihin pistettäis kaikkialta kerättyjä tarraa. Niitä nyt on tullut taas joka suunnasta, ja sitten vähän myös omia tarroja, kun niitä nyt on kanssa. Mä pistän kuvaa johonkin tähän, en tiedä. Sitten ehkä vähän tulevaisuuden suunnitelmia muutenkin, elikäs ei ole vielä päätetty miten usein nyt tehdään. Ja tehdäänkö useimmin? Kyllä mitä 2 kertaa viikossa ainakin tehdään videoita. Tää kesäloma. Tää nyt katsoo, jos ei pysty, niin ei pysty, mutta todennäköisemmin ainakin pyritään siihen. Tää katsoo nyt tehdäänkö useamminkin. Käymme tankilla. Tosiaan. Pitää katsoa, toimiko tää mun mikkisydeemi. Ei oo nimittäin yhtään mitään haju. Tosiaan, jos joku nyt ihmettelee, että minkä takia mä vilkottelen, niin eipä oo akkua paikallaan mopossa nyt. Eipä auta paljon vilkutella. No joo, mutta jos mä... Ei mitään jo enää, mitä mä oon sanonut. Mutta jos mä nyt en sanonut vielä, niin talvessa tulee kooste. Ainakin. Jossakin välissä nyt kerkee editoija. Nyt tässä ollaan joillekin teillä, missä ei mitään hajoa, missä mä menen, mutta... Turha siitä niin paljon välittää. Tää näyttää ihan oikealta. Tosiaan. Sit jos haluaa olla enemmän nytten mukana tässä tai katsella meitä, niin Instagramiin tulee joka päivä vähintään 1 kuva. Se mun on pakko pystyä tekemään, se ei pitäisi olla liikaa tehty. Että siellä kannattaa mennä sinne seuraavaan meitä, siellä oikeesti tulee aktiivisesti kuvaa ja joskus videopätkiäkin sun muuta. Välivapaa.
Eiköhän se ole oikealla tiellä. Motot ja hiekkatie. Joo. Tulee varmaan hyvä mun terve. Jumalista täällä oli oikeastaan näillä motoilla. Sitten. Mitä ajo, mihin mun tää nyt lähtee? Hyvähän täällä ajella, mutta... En mä tiedä, missä mun pitää olla. Ei mun täällä pitäis olla. Edetään tässä nyt eestakään. Oi, mä löysin. Oi! Siinähän se. No nyt on lupääsiet hoidettu. Tosin siis kemmukorttia. Aivan. Hän ei sitten vilkuttanut. Selvästikin ei mennyt ihan putkeen. On kyllä yksi persoonan labyrintti. Tosiaan siis, nyt taas jatketaan tää motoflogia. Niin, videoehdotuksia muitakin voi sitten pistää ja millä vehkeellä haluatte nähdä ja minkälaista videoa ja muuta, niin helpottaa sitten käsikirjoitusprosessia. Ja niin, ja sitten niitä motoflogiaiheita olisi tosiaan hirveen hyvä, että niitä mä pystyn täällä kuvailemaan enemmänkin. Haluaisitko te nähdä jonkinnäköistä niinku mopolla keulimistutoriaalia tai jonkinlaista? Mä en vielä itse osaa hirveen hyvää matkaa, mutta sen ostaminen, mikä on varmasti semmoisille, jotka niitä tutoriaaleja kattoo, niin se on varmaan se yksi ongelma. Ja tää mun mopo on ihan vakio ja täällä mä oon nyt opetellut keulimaan ja se jotenkin menee, että mä siihen nostamiseen osaisin antaa hyviä vinkkejä sun muita, niin heittäkää kommentteja, jos haluatte nähdä semmoista videota. Niin. Tää varmaan olisi aika lailla tässä tämä pätkä.